Hyvää tiistai-aamupäivää Skuosliiton toimistolta. Lokakuu on kääntynyt marraskuuksi ja en tiedä onko syksyn juttu vai mikä, mutta ilmassa on semmoista varauksetonta ja aitoa huolta meikäläisten hiusten pituudesta, että parturiin pitäisi mennä. Vaikka tämä on kuulunut nyt jo aika monesta suusta, niin uutisena voin kertoa, että tuskin tulee nyt vähän aikaan toteutumaan tämä toive tai huoli. Mennään oikeisiin asioihin. Tämän jälkeen aloitetaan seuratoiminnan kehittämispäivistä, jotka on ohjelmassa tuossa puolentoista viikon päästä Mikkelissä. Ymmärtääkseni, en ole viimeistä lukua nyt tuolta Niinimäeltä saanut, mutta ymmärtääkseni meillä on sen verran seuroja kasassa, että me tullaan nämä päivät järjestämään. Ja se on hyvä asia. Meidän strategian päivityksessä tässä syksyn mittaan, niin vaikka seuratoiminta ei, tai sanotaan, että seuratoiminta-sanan paino on hieman vähentynyt, koska se yksi kolmesta palikasta on muuttunut muotoon harrasteskuossin jatkuva kasvu. Eli me on otettu sinne toimipaikat ja myös ne harrastajat mukaan, jotka ei ole tällä hetkellä seurojen jäseniä. Siitä huolimatta tämä seuratoiminta on äärimmäisen tärkeää meille, että se toimii mahdollisimman hyvin. Oikeastaan niin kuin se, mitä tuosta seuratoiminnasta ajattelin tässä sanoa, niin mennään vähän tuonne niin kuin johtamisen puolelle siitä. Mä oon opiskellut johtamista tuolla Helsingin kauppakorkeakoulussa 6 vuotta ja kai sieltä jotain on jäänyt käteen, ja vaikka tämä onkin ensimmäinen varsinainen johtamisvirkka, mulla on puolikas johdettava ihan virallisesti tuon Niinimäen muodossa, niin on tässä nyt johtamista tullut mietittyä, jo koulutettu johtajia noin 10 vuotta ennen tätä hommaa ja niin edelleen, niin tässä on omat lainalaisuutensa. Tässä puhutaan vapaaehtoisorganisaation johtamisesta. Niinimäki on ainoa, joka ei täällä ole vapaaehtoisesti. Mä veikkaan, että sekin olisi vapaaehtoisesti jollain tasolla mukana, vaikka se ei olisikaan Skuosliiton palveluksessa. Tuommoiset vapaaehtoisorganisaation johtamisen perusteet, niin ne voisi jollain tavalla laajentaa nykypäivänä myös minkä tahansa organisaation johtamiseen. Oikeastaan se ainoa ero on se, että kun sulla on vapaaehtoisia ja jos ne ei toimi hyvin, niin sä et voi potkia niitä pois. Ja tämä on jollain tavalla fundamentaalinen ero tässä hommassa, että jos joku ei suoriudu, niin se saa potkut. Täällä sä et voi antaa potkuja. Kun mä sanon sen, niin samaan aikaan toi ihan minkä tahansa asian johtaminen on muuttunut koko ajan enemmän siihen ja siihen suuntaan, että siellä pätee nämä vapaaehtoisorganisaation johtamisen lainalaisuudet paljon enemmän kuin aikaisemmin. Koska se pelote niistä potkujen antamisesta ei olekaan enää niin suuri kuin se oli aikaisemmin. Ihmiset enemmän valitsee sen asian, mitä ne haluaa tehdä. Mä näen sen toisaalta niin kuin hyvänä asiana. Siinä korostuu semmoiset asiat kuin suostuttelu, kiitoksen antaminen, se, että ei voi käskeä enää. En tiedä, toimiko se käskeminen ennenkään. No ehkä se toimi siellä normaaleissa, ei vapaaehtoisorganisaatioissa, mutta sekin on niin kuin, sen teho on hävinnyt ja häviämässä yhä edelleen. Mä ajattelin, kun tämä on kuitenkin tätä ajatusta täällä Skuosliitossa, niin tätä voi laajentaa seuratoimintaan. Eli se seuratoimintakin on niin kuin vapaaehtoisorganisaation johtamista siellä, mitä seuraja aktiivit tekee ja seuran hallitus ja puheenjohtaja.
jos siellä on toiminnanjohtaja olemassa seurassa, niin sekin. Niin siellä pätee ihan samat asiat kuin tämä. Muutamat vinkit, mitä on itse kokenut hyvänä, niin silloin kun seuran toimintoja määritellään, niin kannattaa määritellä niitä tehtäviä niihin toimintoihin, mitä siellä pitää tehdä. Aika usein on aika helposti löydettävissä. Sitten oikeastaan se vielä, että jos teillä on edessä joku tapahtuma, on ne kisat tai mikä tahansa seuran järjestämä tapahtuma, niin myös siihen pitää määritellä ne tehtävät. Minkälaisia tehtäviä tämä tapahtuma vaatii? Sen jälkeen, kun teillä on ne määritelty, niin pyytäkää apua. Se menee hirveän helposti siihen, että siellä yksi tai kaksi aktiivia tekee kaikki hommat. Ne jaksaa vähän aikaa, mutta ei ikuisuuksia. Vähän riippuu tyypistä ja vähän riippuu meiningistä ja niin edelleen. Niin pyytäkää apua laajasti. Seurassa on kuitenkin joissain seuroissa enemmän, joissain vähemmän jäseniä. Pyytäkää apua. Se on jonkunlainen kynnys aina välillä, mutta yllättävän paljon, kun aidosti pyytää apua, ihmiset on myös halukkaita auttamaan. Sen jälkeen, kun teillä on määritelty ne tehtävät, on se sitten ihan seuran perustoimintoihin liittyviä tehtäviä tai tulevaan tapahtumaan liittyviä tehtäviä, niin kysykää niiltä vapaaehtoisilta, ketkä nostaa käden ylös, että voin auttaa. Kysykää niiltä, mitä te haluatte tehdä. Joku haluaa keittää kahvia, joku haluaa johtaa sitä tulevaa turnausta tai tulla päätuomariksi tai jotain. Ja kaikkea siitä väliltä. Jokaiselle kannattaa yrittää löytää se oman kokoinen tehtävä ja se, mitä se haluaa tehdä. Joku voi hoitaa viestintää, kun silloin se tekee sitä valmiiksi omaksi työkseen tai on aktiivinen muuten vaikka somessa, niin se tekee sitten sitä. Pääsee olemaan tarpeeksi omalla mukavuusalueella, mutta uudessa ympäristössä. Viimeisenä ajatuksena, kiittäkää. Kiitoksen voimaa ei voi aliarvioida ikinä. Ja sitten taas toisaalta, jos vapaaehtoiset ei saa sitä kiitosta, niin se hirveän helposti menee sitten siihen, että pitäkää tunkin, en tule enää koskaan. Siinä nopeat ajatukset ihan seuratoiminnan kehittämispäiviäkin ajatellen. Siellä puhutaan muun muassa varmaan näistä asioista lisää. Meillä on ihan mielenkiintoinen ohjelma tiedossa. Se, mikä tekee vaikeaksi tämän ohjelman aikatauluttamisen, on tällä hetkellä se, että siellä Mikkelissä pelataan Junior ja Masters GP samaan aikaan, joten meidän pitää vähän niin kuin sumplia aikatauluja, että milloin tehdään mitäkin. Todennäköisesti me ollaan tilanteessa, jossa kaikkea tehdään vähän päällekkäin, ja siellä ihmiset menee, välillä ne on katsomassa seuratoiminnan kehittämispäiviä ja kuuntelemassa siellä, ja välillä itse pelaamassa ja välillä katsomassa, kun oma juniori pelaa tai jotain vastaavaa. Se ei haittaa mitään, kuten yksi semmoinen ajatus, mikä tässä on taas tullut niin kuin kokemuksesta, niin ne parhaat jutut tulee yleensä sitten muutaman kaljan jälkeen illan vietolla lauantai-iltana. Ja panostetaan nyt siihenkin sitten. Eli me ollaan järjestetty se illanvietto Mikkeliin ihan sillä ajatuksella, että seurat pääsis minglaamaan siellä toistensa kanssa ja luomaan sitä jakamaa ja luomaan sitä todellisuutta siellä. Siinä kaikki tällä kertaa. Nähdään viimeistään Mikkelissä. Ja jos jotain kyseltävää tulee ennen sitä, niin olkaa yhteydessä ja muuten sitten ei muuta kuin hyvää marraskuuta. Moikka!